Ihan hyvä kuuluu, että just tultiin EM-kisoista tuossa eilettäin. Nyt sitten taas kohti uutta kautta, että ihan hyvin on kesä mennyt. Että ei ollut tarkoitus olla maajoukkojen mukana, mutta sitten loppukesässä pääsin kuitenkin siihen mukaan ja ihan mukavaa oli. Ja nyt sitten tosiaan seurajoukkojen mukaan ja on paljon taas intoa, uusia kavereita ja tästä se kohta sarja taas pyörähtää käyntiin. No, on aika tasaista sarjaa, että mun mielestä ainakaan mitään selvää ennakkosuosikkia ole. Ja veikkaan, että aika paljon tulee joukkoja pelaamaan ristiä, ei ole mitään sellaista joukkuetta, joka pystyisi voittamaan kaikki pelit tai muuta vastaavaa. Että odotan aika tasaista kautta. Molemmin joukkoja on taas nuoria taisteleva porukka. Että en sen paremmin nyt pysty vielä sanomaan, kun ei ole hirveästi yhteisreeniäkään takana, mutta nyt tässä sitten aletaan katsomaan, että minkälainen porukka meillä on kasassa. Ja kyllä mä uskon, että taas on semmoinen porukka, että rahkeet on mennä pitkällekin, mutta pitää saada tosiaan omaa peli kulkemaan ja kaikista ukoista parhaat irti. Idea siitä, että mennään Turkuun pelaamaan, on varmaan ihan oikein. Ja on mukava nähdä, että kuinka paljon porukkaa tulee katsomaan peliä. Että toivottavasti saadaan mahdollisimman suuri yleisö sinne ja siitä mukavasti kausi käyntiin. Ja toivottavasti sitten pystytään myös pelaamaan hyvin ja saadaan sitten siirrettyä niitä katsojia sieltä myös tänne Raisioon. Että mitä enemmän kotipeleissä on porukkaa, niin sitä kivempi on aina pelata. Ja toivotaan parasta, että tapahtuma menee hyvin. Niin kuin tuossa äsken sanoin, niin tasainen kausi varmasti on tulossa. Ja veikkaan, että kärkipäässä tulee olemaan ne joukkueet, kun on viime vuosina ollut, eli Sampo, Verbo. Sitten Valepan nostin kanssa aika vahvaksi. Äsken tuossa katselin harjoituspeliä ja näytti ihan hyvältä ainakin toi alku. Ja mä luulin kuitenkin, että siellä on 5-8 joukkoita, mitkä pystyy olemaan finaalissa. Että uskon, että kärki tulee olemaan todella tasainen. Mutta en sen paremmin tunne vielä pelaajalistoja, en pysty kyllä sanomaan, tuleeko jostain joukkueesta joku heittopussijoukkue tai muuta vastaavaa. Mutta luulen, että tasainen sarja tulee.